5, 4, 3, 2, 1. Ja lähdöt onnistuivat. Ja lähdöt ovat hyväksyttäviä. Rikän joukko vähän hajosi lähdössä. TVC-joukkue on yhtenäisesti heti ensimmäisen 200 metrin matkalla. Mutta nyt on myöskin Hyvinkään ryhmä kasassa ja junat sitten matkustavat tämän 4 kilometriä 10 kierrosta. Ja etusuoran joukkue, joka lähti, niin tulee ensimmäistä kertaa tähän, joten 9 kertaa on jäljellä. Siellä on 800 metriä ajettu. Takasuoralla puolivälissä tulee ensimmäinen kilometri täyteen. Ja tilanne on se, että 3 pyöräilijästä on vielä aikaa. Hyvinkään näyttäisi olevan lievästi edellä. Mitä oli kilometrin väliaika? 1.25. Rauhallinen aloitus ollut, ettei ihan raitutaan repikystä hetkeen, ainakin kilometrin aikana. Ja nyt Rouva Lehikoiselle vauhtia matka rupesi olemaan liikaa ja hän jättäytyy pois. 3 ajetaan, meillä ei ole vaan riskirajoilla. Ja nyt hyvin käporukka. Älkää sinne joukkoa jatkaa ihan asiallisesti maan. Ja he pitkälle jäi pois yksi ajan nyt, että molemmat joukkueet on nyt sitten 3 ajalla on liikkeellä. Ja nämä ajajat, jotka ovat joutuneet heivaamaan, niin heidän pitäisi sitten pystyä sitten toimimaan, etteivät aiheuta hämminkiä ajaville joukkoille. Ja nyt ajo on edennyt. Kiitos, että tulee tässä. Ja tuolimatka ohitettiin jo äsken tuossa. Eli on 4 kierrosta jäljellä, kun tullaan tähän maalin kohdalle. Noin 50 metrin etu on Team Bell Cyclingin joukkueelle tällä hetkellä. Hivutettu alussa oli Hyvinkään vahvasti mukana, joka johti hivenen ensimmäisen kierroksen aikana, mutta nyt on kokemus ja tunto sitten tuottanut tulos sen, että no niin, ja Kivalo Saikli tulee jälleen tänne maalisuoralle. Ja kun tämä naisten näkö saadaan finaaliin, niin vuorossa on miesten 4 kilometrin joukkueen takaajo. Takasuoralta lähtee toimiton istujoukkueen.
hyvin haastavana ja etusuorittaa CCH Hiking Club Helsinki. Ja näin viimeinen kierros äänestetty. Ja kärjimistä malja. Ja tässä tulee pikkuu Haikiniin. Tällaista maaliin. Ja näin tulee Hyvinkään pyöräilijät. Pimpelo Haikinin on Suomen mestari. Ja Hyvinkään pyöräilijät. Hopeametallisti ja kolmanneksi sijoittui CCH.